Joo, tosiaan erittäin paljon kiitoksia teille, että olette saapuneet näin sankoon joukoin katsomaan meitä sekä myöhemmin esiintymään Embassy of Silence-bändiä. Toivotamme teille erittäin mukavaa iltaa. Tulen kertomaan vielä tässä, lupasin lausua runoja, jonka aion tehdä jossain vaiheessa niin vielä. Se kuuluu traditioihin, että esiintyvät muusikot silloin tällöin lausuvat myös runoja. Joo, kuten joo, moni nykypäivän tähtiarvistasta. Vittu ehkä se vittu köyhä voisi vaihtaa niin vittu Tomi Kalvo. Vittu!